Sen pitäisi molempia ampumaan 12. Get ready to fling yourself. Fling into space. Okei. Okay. En kyllä yhtään tiedä minne mä tuolta pääsen, mutta kokeillaan noin. Ei liian matalalta hyppäsi. Huh? En päässyt minnekään muualle kuin tonne ampumaan. Siinä on nabbula, josta pitäisi painaa ilmeisesti. Siitä saa tommosen auki. No hypätään tosta sitten. Noin. Tipunko mä tonne? Älä jää sinne! No voi perse. Wee.